Jos menet lääkäriin, näyttää, että mikä tämä on. Se on kipparikalla liha. Siinä on jänteet poikki. Joo. Toinen sama juttu. Ne juttelee keskenään sitten. Tällä hetkellä meillä rokotuksia saavat ikäihmiset yli 80-vuotiaat sekä heidän samassa taloudessa asuvat yli 65-vuotiaat henkilöt. Lisäksi vielä jatkamme sote-ammattilaisten rokotuksia ja kotihoitokotisairaala tällä hetkellä sitten meillä erityisenä kohderyhmänä. Mietittekö hetkeäkään, että tulisitteko rokotettavaksi vai ette? Minä en miettinyt, että mulle oli ihan selvää, että tulen ilman muuta. No kyllä, kun tämä kersetti määräsi, niin mä sanoin, että jo tietenkin. Ikäihmisten rokotukset päästiin aloittamaan pienimuotoisesti jo viime viikolla ja nyt sitten jatkamme toki tällä viikolla. Sote-ammattilaisiahan on rokotettu jo useamman viikon ajan ja ensimmäiset kakkosannokset aloitetaan jo tällä viikolla myöskin. Rokotteen saa tällä hetkellä kuulumalla rokotekohden joukkoon, eli sote-ammattilaisille on mennyt omat kutsukirjeensä, jotta he pääsevät varaamaan aikansa. Ikäihmiset pystyvät tällä hetkellä kuuluessaan kohdeikäryhmään varaamaan ajan joko netin kautta tai puhelinpalvelun kautta. Yllättävän helppo oli jo, että miehelle eilen soitettiin ja siinä sitten saatiin molemmille ajat. No niin, rokotteet on saatu. Miltä se nyt tuntuu? On ihan mukava olo, hyvä tunne ja tuntuu, että vähän niin kuin varmemmalle, että vaikka tätäkin joutuu vielä pitämään, mutta on, ja uusi aika on saatu ja seuraavaan rokotteeseen, että kaikki meni hienosti. Ei täällä voi mählätä kuin itse näköjään, että hyvin, hyvin hoitettu. Oli organisoitu hyvin. Miten tästä eteenpäin, muuttuuko arkenne nyt tämän rokotteen saamisen myötä? No ei ainakaan vielä nyt ennen sitä toista rokotusta, että odotetaan nyt ihan rauhassa, että otetaan se ensin ja sitten ehkä vähän vapaammin. Meikäläinen on vähän hätäisempi, niin mä ajattelin, että mennään jo matkatoimistoon varaamaan matkaa, mutta kuulin juuri, ettei vielä mennäkään.